iltaa tätä luolosta. Ja sehän tosiaan sunnuntaina minä lähden Eomerille Merikarvialle sitten. Ja siellä on noilla kauppias Fävillä. Maanantai ja tiistai mennään siinä ja siellä sitten kalastellaan ja vähän uutuustuotteihin tutustutaan sun muuta jännää. Ja tuossa mulle tuli nyt niin taas perhokauppa.fi:stä niin tuon näköisiä kavereita on tullut tässä. Tuossa on mitä tuli tänne ja tuossa on vähän settiä mitä sillä tuli. Tuon näköisiä. Sieltä on tullut tilillä tuonne jonkun verran. Perhän tuota perho-osastoa. Siellä on sitten toinen laatikko perhoja. Sen näköistä. Ja siellä on Risse. Pikkuhiljaa täydentänyt tuota ja perho-osastoa ja harjustahan kerkiä vielä. Merikarvilla tullaan varmaan just tuota kirjolohta. Lasilta taimehen on raahotettu, mutta kirjolohta ja sitten on tielläkään muutamia paikkeja, missä harjusta. Harjusta ja varmaan ennen Eomerireissua varmaan perjantaina, niin käydään sitten tuossa järvellä ja katsellaan tuossa Eomerin kaikulut, että tarkoitus on sitten haukkeen. Haukkeas lähtee jahtamaan perjantaina ja katsotaan se vaikka minkälaista jaksoa ennen Eomerireissua ja Eomerireissulla tieten niin sitten niin koitetaan saada kalastusjaksoja aikaa ja näin mikkästi. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.